hommassa. No joo. Mitä sä oot tehnyt noille mustille kökkäreille? Leikellä ne pienemmiksi palasiksi. Hmm. Ja nyt mä pehmennän niitä, kun mä keitän niitä. Okay. Ja sitten sen jälkeen mun pitää soseuttaa ne. Joo, eli ensin pilkotaan ja sitten keitetään ja soseutetaan. Joo. Täällä on tällaista mielenkiintoista juttua. Tällaista näkyy ja tällaista. Lapsi leipoo, näistä tulee joululahjoja, mutta arvaatko, mitä tästä tulee? Mä kerron sulle myöhemmin, mutta jos arvaat, niin saat 10 pistettä ja papukaijamerkin. Jännityksellä seuraan, mitä tässä tapahtuu. Mikä toi vihreä sun kädessä on? Nuolia. Mitä sillä tehdään? Otetaan ylimääräinen taikina täällä. Mm, onko se jotain kaaviloimista tai jotain semmoista? Ehkä. Mitä tällä tehdään? Sekoitetaan. Niin, se on vatkain. Vatkataanko sillä? Se näyttää hyvältä. Saako sitä maistaa? Ei vielä. No nyt se näyttää vähän tommoselta ruskealta. Sinne menee jotain ainesosia vielä lisää. Onko toi kermaviiliä? Joo. Mitäs täällä nyt tapahtuu? Kaadetaan taikinan vuokaa. Tuossa on näköjään toinenkin jo melkein valmiina. Pitäisikö sun käyttää sitä nuolia vähän? Mitäs, kun mä en saa tätä yksin tehtyä. No, ootas nyt, missä se on? Se on siellä tuolla. Pöydällä. Punaisessa vuodessa. Mitäs nyt tapahtuu? Laittaa uuni. Sä laitoit ne tuohon pellin päälle ja kauanko niitten pitää olla uunissa? Noin tunti. Missä lämpötilassa? 175. Okei. Okay.